Pelaajat. Nyt Pulkkiselta vähän hölmöharhautus. 2-1. Heritty päättää laukkua. Rangas torjuu tämän. Tuleeko Kivipuurotta seuraava laukaus? Nyt kyllä rikotaan. Mutta pallo on maalissa. Mikä Herittyy? Siinä tuomaristo katsoo hyötynäkökulman. Oho! Se menee maaliin. Olisi kenttäpelaista ollut. Taetaan takatolpalta. Matinaro vielä syöttää ja onpa hieno maali. Siinä jo hieman mietin, että olisiko Matinaron pitänyt vetää itse. Sto pitää tästä huolen. Laukaus pelataankin Pulkkiselle ja mielestäni Kaisto ohjaa sen sitten tuosta omiin. Totta kai se pitäisi Pulkkiselle. Aika mielenkiintoinen siirto, jos minulta kysytään. Ja sieltä tulee Lahtisen laukaus. Ja nyt se on AK-puolustajien vuoro ohjata pallo. No niin, nyt se Kangaksen pommi puhuu. Tätä olen kyllä tänään jo puhunut, että jos hänen annetaan tuosta kentällä AK:n rosterista. Oho, tuo on tyhjä maali. Kangas siinä heikko laukaus, mutta syöttö taisi vähän liukastua. Märmäksillä jo neljä rikettä. Jos kuusi rikettä otat, niin AK pääsee tuosta 10 metrin täplältä kokeilemaan. Ja aika lailla samoilta etäisyyksiltä tulee tämä pelitilanne maali. Markus Rautiainen, wow! Mitkä harhautukset. Nyt löytyy Italo sieltä. Ja tämä törkkää pallon maaliin. Ja sieltä näyttävät tuuletukset. 16 sekuntia jatkoaikaa.